valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö palautetaan. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Ja näin kolmannella yrityksellä päästään matkaan. Paalun suosikki kaksikolta vahva startti, 4 Safari 5 Sitkukin astelevat johtopaikasta ensimmäiseen karteeseen mentäessä. Vahva startti takamatkalta numero 13 Laareni. Ulkoratoja pitkin kohti kärkeä hitaasti käynnistyy puolestaan 2 Free Viri. 4 Safari on vallannut kellopaikan, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 5 Sitku tulee toista rataa ensimmäisenä, perässään toisessa ulkona 6 Elevis ja 13 Laareni. Hannu Torvinen vauhdilla kärjen rinnalla kolmatta. 1 Bellan paras seuraa johtavaa, 3 sisällä. Siellä juoksee puolestaan 3 Faktori, kun toisesta ulkoa loukkaan 5 Sitku, kun johtava rinnalle laskeutuu 13 Laareni. Avauspuolikas täyteen aikaan 32.5. Samalla laukalla 6 Elevis ja sitten laukkaa 7 Ierikka, paljon laukkoja takasuoralla, kun on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Takajoukoista kiersi 3 eteenpäin 12 Maisteri Jutila ja pääsi laukkojen myötä tiputtamaan toiseen ulos. 4. sisärataa pitkin ne tulee puolestaan 11 Valhalla, 3. ulos 2 Free Viri. Tätä seuraa sitten puolestaan 4. ulkona numero 14 Vietävän Patukka. Tämän takana 10. Riinan Kirma. Hylätään 5 Sitku, Esa Holopainen pitkästä laukasta, kun 13 Laareni on hakenut puolestaan johtopaikan, kun ollaan etusuoralla. 1000 metriä tulee täyteen näissä 30,0. Laareni johtaa, 12 Maisteri Jutila vetää toista rataa, 4 Safoiri seuraa johtavaa, 3 sisällä 1 Bellan paras. Toinen ulkona 2 Free Viri, 3 ulkona 14 Vietävän Patukka, perässään 10 Riinan Kirma. Takaa hyökätään 15 Kemppi eli 7 Ierikka kolmannen radan kiertulaisiksi. 3. ulkoa havittelee kirjeen myös 14 Vietävän Patukka ja sen takana 10 Riinan Kirma. Kemppelin kirjeet takajoukosta vielä ihan kanna. 8 Kromoson tulee sitten toista rataa pitkin, perässään 16 Norran Pot. Kärki takasuoralle viimeistä kertaa, 13 Lareeni johtaa, 4 Safööri kääntää johtavan takaa toiselle ja hyökkää kärkihevosen kimppuun. Safööri suosikki hakemaan johtopaikkaa takaisin itselleen ja 3. puolikas tulee täyteen aikaan 27.5. Vauhti on kiihtynyt 5. lähdössä, ihmekäs kun takaa eivät ole vielä kirjat oikein kantaneet. 12 Maisteri Jutila tsemppaa vahvasti toista rataa, kun Safööri on vallannut kärkipaikan. 13 Lareeni väsyy kärkimatsista, 12 Maisteri Jutila tulee toista rataa, 14 Vietävän Patukka kolmatta rataa. 2 Free Virit sitten 5. ulkoa kirii uutta voimaa saanut 15 Kemppeli laukkaa se uudestaan 7 Ierikkaa. 4 Safari johti jo vähemmän selkeämmin, mutta alkaa hieman mutkitella siinä loppukaarteessa. Näin ne muut tavoittavat 12 Maisteri Jutila toista rataa, 14 Vietävän Patukka kolmatta, mutta nyt on sen vuoro laukata. 3. kirissä on 15 Kemppeli ja 4 Safari johtaa vielä pari mittaa kuin suoralla ollaan. Ja johtaakin selkeästi loppujen lopuksi 12 Maisteri Jutila, 2 Free Viri, 15 Kemppeli tiukassa kakkosmatsissa, mutta ei ykkösmatsiin, sitä pujotteita vielä 8 Kromaus totomatsiin, mutta voitto on 4 Safari, Teemu Okkoliin.
31-0. Päätöspuolikas ja 10 minuuttia kuudennen lähdöesittelyyn. Viidennen lähdön voittajaksi vahvistetaan 4 Safari Teemu Okkolin 29-4. Etusuoralle esittäytymään saapumassa Totto 65 pelin toisen kohteen viidennen lähdön ja Kraftin nimikko lähdön nimiinsä vienyt numero 4 Säfööri. Sen on kasvattanut Mervi Miettinen, omistaa Kaisa ja Lassi Kauranen Joroisista. Teemu Okkolin valmentaa ja ohjasti voiton. Tämä oli Nelivuotoa Norin uran avaus ykkönen, toki se on jossut kovia ikäluokka lähtöjä ja pari viimeisintä starttia, mutta nyt otit komean voiton. 29-4 oli voitto lukemat. Voittaja on onnittelemassa Sanna ja Max Paklund sekä Hedvig Wikström ja Bettina von Rentelen Wikström. Teemu Okkolin narutteli Safööriin ykköseksi tässä viidennessä lähössä. Mites se meno maitto tänään? No ei mitään, Ruuna oli kyllä hyvä ja hyvän tartin teki. Ja tuossa viimeisessä kurvissa oli vähän pieni kauneusvirhe sen mennessä, että missä kaverit on, että jäi vähän oottelemaan, mutta ei mitään, kaikki hyvin loppuun. Ja oliko se vähän sellaisia varsan metkuja? No just näin, että nuori hevonen ja neljä startti vasta eläessään, niin
Ja tuossa annoin keula Hannulle pois, kun Hannu hevonen painoi sen verran päälle siinä rinnalla. Niin ihan tarkoituksellakin menisin nuori hevonen, niin ei nyt turhaa yritetä nätti tarttua. No tosiaan nuori hevonen ja nyt juoksi tällaisessa rahasarjassa. Oliko minkälainen kynnys ilmoittaa vähän kokeneempien joukkoon? No ei oikeastaan, että kun ei ole sopivia nelivuotislähtöjä tähän väliin ollut ollenkaan, niin ilman muuta piti ilmoittaa, että kriteeriumi lähestyy karsinnat, niin pakko saada tarttia vähän alta. No millä miettein kohti kriteeriumia ja muita syksyn isoja lähtöjä? No kyllä tämän kanssa hyvillä miettein, että tämä on tosi hyvät tartit tehnyt, kaikki tartit, mitä on tänä vuonna ajettu, että hevonen oli ensimmäinen voitto, vaikka nyt olikin, mutta tosi kovia lähtöjä ihan ensimmäistä lähtien niin ollut ja parsa oli kyllä hyvä. No nyt edetään sellaista Derbyn kulta-aikaa. Ensi keskiviikkona on lämminveristen Derbyn karsinat täällä Vermossa, mutta ennen sitä jo Jyväskylässä lauantaina sitten Suomen hevosten Derby. Sun tallista on siellä Vilkkeen Velmo, millä miettein sen kanssa? No tosi hyvillä miettein, että Orilla on silloin kaikki hyvin ja tänään just viimeksi ajelin sillä ja ei mitään. Täysillä yritetään voittoa, vaikka vastus on kiven kova. Niin vastus on kiven kova ja varsinkin yksi niistä. No nimenomaan, että Parvelan retu on tosi vaikea voitettava, mutta kyllä me tosissaan lähdetään yrittämään voittaa. Tsemppiä Derbyyn ja onnea Safarin voitosta. Oikein paljon kiitoksia. Toinen lähdössä oli 2 Free Viri, 3.8 Kromaus. 4.28 tulojärjestys. Kolme minuuttia esittelyyn kuudenneteen lähtöön, samalla kuin Säföri vielä valmistautuu kuvien kautta kunnia kierrokselle. Mennään Toto-tuloksiin jo lähdöstä 5. Voittaja 4 Säföri Temokkoliin kertoimella 2.29. Ja kertoimet 2.01, 7.32 ja 26.32. Kaksarkeroa 53.87. Säföri toisen kohteen suosikki 31,1 oli peliosuus ja arvo kahden kohteen jälkeen 5 euroa 5 senttiä Toto 6 vitosessa. 2 minuuttia aikaa esittelyyn.